Moro ja tervetuloa uuden videon pariin. Tosiaan, jos sä katsoit edellisen videon, johon sä pääsit tosta, tai sitten videon lopusta, niin siinä mä kerroin jo, että tällä videolla mä tuun käsittelemään aihetta, joka on tullut ehdotuksena mulle kommenteista, eli käytännössä ensimmäinen toivevideo. Eli tällä videolla mä pyrin vastaamaan kysymyksiin, mitä kautta mä ostan jenkki- tai ulkomaalaisia osakkeita, tuleeko niiden ostamisesta jotain erityisiä kuluja, ja miten ihmeessä tämmöisten ulkomaalaisten osakkeiden verotus oikein toimii. Avataan myös vähän nopeasti, minkä takia sun tai mun sijoittajana kannattaa myöskin ehkä mahdollisesti ostaa osakkeita muualtakin kuin Suomesta. Ensinnäkin Suomen markkinat on ihan tosi pienet. Älkää ymmärtäkö tätä väärin, meillä on ihan mahtavia yhtiöitä, kuten Neste, Kone, UPM, Nordea ja vaikka mitä Nokia on aikaisemmin ollut. Ja tätä listaa me pystyttäisiin jatkaa oikeasti loputtomiin. Mutta jos me halutaan sijoittaa yrityksiin, kuten esimerkiksi H&M, Nike, Coca-Cola tai vaikka VAC-konserni, eli Volkswagen-konserni, eli yhtiöihin, joita me käytetään meidän jokapäiväisessä elämässä tai mahdollisesti nähdään meidän jokapäiväisessä elämässä jatkuvalla syötöllä, niin siinä vaiheessa meidän pitää sijoittaa myös ulkomaille. Ja niin kuin te varmasti tiedätte, nämä yritykset ei ole suomalaisia. H&M löytyy Ruotsista, Nike ja Kokis löytyy Jenkeistä ja Vakki, eli Volkswagen, löytyy taas Saksasta. Ja tätä ulkomaille sijoittamistahan me pystytään kutsumaan hajauttamiseksi, ja tällä hajauttamisella me tarkoitetaan maantieteellistä hajauttamista. Ja minkä takia tämä maantieteellinen hajauttaminen on järkevää? Niin esimerkiksi sen takia, että jos Suomessa tapahtuu joku kriisi, niin Suomen kriisi tuskin tulee vaikuttamaan mahdottomasti esimerkiksi markkinoihin Jenkeissä, tai jos vaikka Suomessa tulee joku uusi lakipykälä, ja se vaikuttaa suomalaisiin osakkeisiin, niin se ei pakolti mahdottoman paljon tuu vaikuttaa vaikka saksalaisiin osakkeisiin. Eli tämä maantieteellinen hajauttaminen on erittäin jees juttu. Sä oot varmaan kuullut joskus sanonnan, älä laita kaikkia munia samaan koriin, ja tää on just sitä. Ei sijoiteta pelkästään yhteen maahan. Mehän voidaan ostaa näitä yhtiöitä parilla eri tavalla. Ehkä helpoin tapa ostaa näitä yhtiöitä on sijoittaa rahastojen kautta. Ruotsiin me voidaan sijoittaa esimerkiksi ottamalla Nordnetin kuukausisäästösopimukseen indeksirahasto Ruotsia, eli ruotsalaisittain Nordnet Index Funden Sverige, eli tämä vanha superrahasto Ruotsi. Jos me halutaan taas sijoittaa jenkkeihin, niin siinä esimerkiksi rahastoista löytyy Handelsbankenin USA-indeksirahasto. Jos taas me ostaa ETFiä, niin ETFistä löytyy semmoinen kuin iShares Core SP500 USITS. Ja tuolta videon kuvauksesta löytyy affiliate-linkki Nordnettiin. Jos sä teet tiliin Nordnettiin sen kautta, se ei maksa sulle mitään, mutta mä saan pienen provision siitä. Mutta sitten se toinen tapa sijoittaa näihin yhteen. Jos sä oot samalla niin kuin minä, eli sä haluat ostaa jotain yhtä tiettyä yritystä just sillä hetkellä. Esimerkiksi Nikea, vaikka sä hyvin tiedät, että se halpa tai kuluton indeksisäästösopimus on järkevin ratkaisu, niin nämä seuraavat ohjeet todennäköisesti on sulle. Se itse ulkomaalaisen osakkeen ostamiseen sä et tarvii mitään muuta kuin samat välineet kuin suomalaisten osakkeiden ostamiseen. Sun ei tarvii lähteä lentokoneella jenkkeihin, jos sä haluat ostaa jenkkiosakkeita, tai laivalla Ruotsiin, että sä pystyt ostamaan H&M. Ainut mitä sä tarvit, on joko arvo-osuustili tai osakesäästötili. Jos sä haluat ostaa osakesäästötilille niitä ulkomaalaisia osakkeita, niin kato tosta mun osakesäästövideo, koska jos sä saat osinkoja niistä, niin siinä on semmoinen pieni tuplaverotus, joka sun on hyvä tietää. Mä itse ostan ulkomaalaiset osakkeet arvo-osuustilille. Tällä hetkellä mä ostan pitkälti kaikki jenkkiosakkeet Nordean kautta. Siellä on hallinnointipalkkio arvo-osuustilille euro 95 senttiä kuukaudessa. Ja välityspalkkio per toimeksianto on 1%. Tämän lisäksi valuutanvaihtokulu on 0,3%. Sun ei tarvi maksaa sitä hallinnointipalkkioa, eli euro 95 senttiä, jos sä oot tehnyt edellisellä vuosineljänneksellä toimeksiantoja. Eli se lähtee ainakin omalla kohdalla pois melkein joka kuukausi. Ja jos sä teet Nordeassa isompia kauppoja, niin tossa on
hinnasto, eli ne vähän pienenee ne kulut siinä vaiheessa. Jos me verrataan Nordea esimerkiksi Nordnettiin, josta mä tykkään huomattavasti enemmän, esimerkiksi mobiilisovelluksen käyttöliittymän puolesta, niin Nordnet on kallis. Esimerkiksi Ruotsin minimipalkki on 10 euroa, Saksassa 15 euroa, Kanadassa 20 euroa ja Jenkeissä 15 euroa. Eli jos mun keskioston määrä on tällä hetkellä about 300-400 euroa, niin Nordnet perii multa per osto 15 euroa, kun taas Nordea perii multa 4 euroa. Tämä on syy, minkä takia mä sijoitan Nordean kautta. Danske voittaa vielä Nordnetin, ainakin tämän hinnaston mukaan, minkä mä löysin. Siellä minimipalkkio näyttäisi olevan 20 euroa muille kuin pohjoismaisille osakkeille. Ja oletettavasti tilinhoitomaksu on 2 euroa kuukaudessa. Dansken sivut oli erittäin vaikeat käyttää. Mä en löytänyt sieltä hinnastoa juuri millään. Vika saattaa kyllä olla myöskin käyttäjässä, eli minussa. OP:lla normaaleille asiakkaille, eli jos et ole omistaja-asiakas, niin minimivälityspalkkio näyttäisi olevan 9 euroa ja tämän lisäksi joudut maksaa 2,8 euron tilinhoitomaksun plus 0,1% sun ulkomaalaisten osakkeiden arvosta, jos teet OP:lla ulkomaalaisia sijoituksia. Ja by the way, Nordnetillä ei ole mitään tällaista tilinhoitomaksua, eli se on ilmainen tili siellä. Ja kaikki nuo hinnastot, mitä mä oon löytänyt, löytyy myöskin tuolta kuvauksesta alhaalta. Tämän lisäksi esimerkiksi sijoitusbloggaajat on hypeettänyt seuraavia. Lynxissä minimivälityspalkki on 5 dollaria toimeksannolta. Kuitenkin semmoisella twistillä, että 2000 osakkeeseen asti per toimeksanto sä maksat 0,01 dollaria per osake toimeksantoa. Yli tämän 2000 osakkeen sä maksat 0,005 dollaria per osake toimeksantoa. Degirossa taas puolestaan välityspalkkio on 0,5 dollaria plus 0,004 dollaria per osake välityspalkkio toimeksannossa aina. Ja Taloussanomista itse asiassa löysin semmoisen artikkelin koskien Degiroa, että heillä pitäisi olla käytössä 2,5 dollarin kuukausimaksulla rajattomat ostot jenkkimarkkinoille nykyään. Jos jollakin on käytöstä, niin varmistakaa se mulle. Se on nimittäin todella hyvä diili ja mä toivon, että monella muillakin välittäjällä alkaisi tulemaan tämmöisiä. Mikä näissä kahdessa mun mielestä on sitten mälsää? On seuraava. Sä yrität lähettää verottajalle joka vuosi tiliotteet ja tarkistaa, että se on oikein, jotta sun verotus on oikein. Ainakin Nordea ja Nordnet lähettää ne automaattisesti verottajalle ja sun pitää vaan tsekata, että verottaja-ilmoituksessa kaikki on fine. Ja oletettavasti myöskin Danske ja OP lähettää ne suoraan verottajalle. Eli ainakin omalla kohdalla mä maksan vähän enemmän siitä, että mun täytyy tehdä vähän vähemmän töitä. Ja viimeisenä verotuksesta. Suomellahan lähtökohtaisesti kaikkien sivistysmaiden kanssa jonkunmoinen verosopimus olemassa. Eli jos sä saat osinkoa näistä yrityksistä, jotka on ulkomailta, niin sä joudut maksamaan siihen kohdemaahan, mistä se yritys on, niin lähdeveron. Esimerkiksi USAssa, Ruotsissa ja Kanadassa lähdevero on 15%. Norjassa on myöskin 15% lähdevero. Mutta Norja teki semmoisen päätöksen meille sijoittajille, että he perivät suoraan 25% veroa, josta me ulkomaalaiset sijoittajat joudumme myöhemmin itse hakemaan tämän 10% hyvityksen. Mulla olisi itsellä tämä edessä, ja mä voisin itse asiassa tehdä siitä video, että miten se toimii, laittaa ne mahdolliset linkit niin kaikkiin papereihin, dokumentteihin, mitä Norjaan pitää lähettää siltä osin. Tuon lähdeveronhan maksaa osakesäilyttäjä tai yhteisö, eli sun ei tarvi siitä itse huolehtia. Mut sit sun pitää maksaa myöskin Suomen veroa. Ja Suomen verotus menee seuraavalla lailla. Sä maksat normaalin osinkoverotuksen ja sen lähdeveron erotuksen.
Eli vaikka mun kohdalla, kun mä saan alle 30 000 euroa osinkoja vuodessa, niin 25,5%, eli se normaali suomalainen osinkoverotus, miinus tuo 15% lähdeveroa, tekee semmoisen summan kuin 10,5% veroa maksettavaksi Suomeen. Tätä osuutta se sun osakesäilyttäjä ei maksa Suomen verottajalle, vaan sun pitää itse huolehtia, että sä oot huomioinut sen joko verotuksessa, tai sitten sä saat mätkyjä vuoden lopussa, niin kuin esimerkiksi allekirjoittanut sai viime vuodelta. Ja myyntivoitosta sä luonnollisesti maksat Suomeen verot. Ja kiitos tosi paljon, jos sä jaksoit katsoa tänne asti. Paina tykkäystä, jos tää auttoi sua. Ja paina seuraa nappulaa, se olisi siistiä. Moro! Sivistysvaltioiden kanssa jonkunmoinen verosopimus.